Moi! Tästä starttailee tämmönen uusi ruoka-aiheinen sarja, missä lähdetään kokeilemaan ainakin nyt alkuun PK-seudun lounasbuffetteja. Syödään buffat konkkaan. Pääosin varmaan buli tulee pyöriä paljon meikäläisen videoilla. Tänään laiva on lastattu Lady Manhattanilla sekä bulilla. Tänään lähdetään tosissaan kokeilemaan Lady Manhattanille myös TikTokista tommosen kuin Tuusby-ravintola. Tuusulassa Ristikivessä sijaitsee. Käydään tsekkaa heidän lounas. No niin, nyt on ensimmäinen setti ja ollaan haettu. Tässä on sit lentävä mikki, jos haluatte. Bulli ja Lady Manhattani haluaa heittää mielipiteitä. Mä otin epähuomiossa hirveellä ja salaattia. Ja... no mut pitää santsata monesti. Mä otin totta kai kebabia, riisiä, perunoita. Tää oli jotain nyhtöpossuhommaa vissiin. Ja sitten tää oli joku... Mä en ehtinyt tuossa lukea, mut sitten... Kanaa sweet. No niin, se riittää mulle. Iso läjä kaikkea. Mä otan tän vähän niinku reeninä samalla tässä näin. Let's go. Pizzat oli kuulemma hyviä. Mm-hmm. Bulli sano. Ja Lady Manhattan. Mä olen pölyhän paperin, että sharing is caring. Kyllä. Onneksi on tottunut lapsiperheen kanssa käymään, niin aina hirveä läjä paperia. Kebabbi on tommos tosi niinku perus kebabbi. Toimittelee. Mä haluaisin niin paljon itsekin kokeilla tehdä kebabbihimaa. Mut eikö tosta semmonen, ei kannata nälkäisenä tehdä? Joo, ei. Käy 100 kertaa siinä ajassa täällä syömässä vai? Kebabriisi toimii kyllä aina. Tää oli hyvä joku tämmönen, mikähän salami makkara, meetwursti, pasta, salaat. Milanon pasta salaat. Mitä? Milanon pasta salaat, niin. Nimi. Joo, onneksi on ammattilaisia mukana. Ammattilaisia monikossa. Niin. No, tääkin ammattimaisempi kuin minä. Tää on ihan ok kans tää bullet porkki. Joku. Ehkä jotain BBQ kanssa kättä huutaisi. Joo, mun mielestä siitä puuttuu joku. Mm-hmm. Joo. Se on vähän keskeneräisen makuinen. Hyvä, se on kypsetty hyvin, kun se on niinku tulikypsää niinku huollakin. Joo. Niinku maussa tässä on niinku... Mä ehkä jotain BBQ-kastiketta. Tuntuu, että jotenkin vähän se niinku uupuis. Tää oli ilmeisesti joku gratiini tää vika. Näet meikä dikkaa. Tai ylipäätään niinku kaikista. Mulla haastas oli parsakaali ja kukkaali. Ja siis mehän syödään tosi paljon parsakaali, kukkakaali, kokkaali. Mut me ollaan siis tosi vähän tulee ostettu valitettavasti niinku tuoreena, et se on sitten... Niin, pakastet. Suomessa ongelma. Tuoreet maksaa enemmän kuin pakastet. Niin joo. Se on ihmeellistä. Mistä se niinku juontaa juurensa tavallaan? Tosi outoa. Parsikaali ja kukkaali, ne on niinku ihan parasta mestikka, tosi hyvä. Ja ruusukaali. No, siis, mitä ne on ne pallot? No ruusukaali. Joo. Joo, siis mekin aina ostetaan, kun tulee se tarjous, että yli eurolapussi. Niin kesä, tai eikö me grillattukin kesä? Niin. Mulla on ne kaali. Ehkä se on topaksia paloja, siis paistaa pikkäs pois. No. Ja siihen on karamisoitus. Siis ihan törkeen hyvä. Okei. Okay. Ihan törkeen. Okei, pitää koklaa. No mä dikkaan kyllä niinku ihan basic kaalikin. Kaali on hyvä, siis silleen niinku sitä ostaa, että jos tekee se kaalilaatikko, niin närppii niin kaaleisia, tiedätkö? Juu, niin ja mullakin aina niinku varmaan 1/3 tulee närpittyä siihen ennen kuin ne laittaa sinne muokkaan. No niin, tähän settiin mä otin, tuolla oli jotain feta, viinirypäle, vesimeloni, saldehommaa. Sitten mä otin perunasalaatti, se oli törkeä hyvää. Ne on tuolla kebabbien alla. Kebabbia. Tässä on kaikkia heidän pizzoja. Kehuja tuli, että pizzat on oikeasti aika buenoja, niin ei muuta kuin toinen erä lähti. Niin... Pizzat on kyllä ihan ok. Toi oli kinkku ananas, minkä vedin tosta ekana. Ja on kyllä, on jees. Tai tosi sellaisia niin kuin peruspizzerian pizzoita sellaisia. Olihan toi vitun. Oli hyvä. Oli.
No niin, eli perunamuusti sai hyvät pongot bulilta. Mun on haettava sitäkin vielä. Ja totta, se on tehty kaikista perunasta, kun siellä oli niitä useampia perunapaloja. Ja sattumia. Niin. Joo, perunamuustissa pitääkin olla vähän sattumia. Joo, Niko tekee meillä kanssa aina perunamuusti. Niin joo, puoli kiloa voita ja 2 litraa punaista maitoa. Sitten on joku kebappia, paprikaa, sipulia. Joku tämmönen. Toi oli hyvä toi kana-aurajuusto, siitä mä dikkasin. Mutta kana ja aurajuusto, se on muutenkin aina hyvä kombinaatio, niin en näe tilannetta, missä se ei toimi. Täällä on grilli tuolla keittiössä. On. Oh. On. Puu. Grilli. Mikä puu? Puuhiili. Niin. Okei. Okay. Ainakin siinä se hellapoliisi silloin mainitsi, et niillä. Joo. Tää oli hyvä. Mä oon oppinut dikkaa siis sipulista pizzassa. Se on kyllä kova. Siis jos kana grillataan tai vielä tahansa grillataan hiilillä, se viesi ihan uudetteeksi niinku leveillä. Se maistuu paljon paremmin. Niin on, juu. Sitten ois kinkku salami. No niin, ohuet pohjat niistä meikältä saa pongot siitä. Näissäkin yksi, mitä mä oon sanonut monen videolla, että mä en osaa hirveästi niinku makuja tuoda esiin. Paitsi sen yhden niinku jokaisessa, missä me ollaan bulinkaan käyty maistelemaan hampurilaisia näitä. Hyvä juusto. Se on mulle tärkeetä aina. No kyllä pizzoista paras oli mun mielestä kana-aurajuusto, se oli tosi hyvä. Pepperoni, se oli vitu hyvä. Mut sekin oli ihan jees. Ja toi pepperoni-kinkkukin oli hyvä. No niin, kolmas erä. Sieltä vähän kana-aurajuustoa. Mitä? Tuoretta. Se on ihan tuoretta, mä otin sieltä alta. Juu. Sitten kinkkusalami. Mä otin perunamuussia, bulin hehkuttamaa perunamuussia, pari lohkoperunaa, kebanttia, riisiä ja sitten tuota pulled pork juttuu. Onko Lady Manhattan done? Joo, pitää vielä jälkiruoalle. Niin, on jälkiruokakin vielä, joo. Sama on erikseen. Niin. Niin. Petekin olet viimeiset uusikalliset perunamuusia. Eikö siis, mä en edes tiedä, mitä paljon sanottua. Pizzat nousi mun niin kun, ja sit toi kanan mun hiiligrillistä on saman tien, mikä on tosi paljon. Joo. Ja sit se, että jos pizza on hyvää, niin kannattaa tullakin. Mm-hmm. Et pizza on semmonen, mitä ihmiset oikeesti syövät. Niin. Niin, jos se on hyvää, niin yleensä sitten niin. Muukin on sellaista, että ihmiset haluaa kokeilla. Ja eikö täällä ollut alakartte? Nää ilta asti auki tosissaan. Täältä saa hiilikirjoittu burgereita ja... Kyllä. Ihan niinku pihvi. Kyllä se on nyt se tilanne, että me voidaan hakea jälkkäriä. Noniin. Sen jälkeen ehkä mä lisään ruokaa. On kova. Meillähän on vasta 4 seuraava meno. Tässä on aika. Vajaa 3 tuntia tehokasta. On hyvä tää perunamuus. Tuo kebba oli sehän se niinku... Ois pitänyt kysyä, että tekeekö niitä? Niin. Ai niin. Se on paha sanoa, kebasta ei kebasta niinku näe. Niin. Siitä vai ei? Jep. Nyt alkaa vähän täyttää. On oikeesti tosi hyvä. Suosittelen ehdottomasti käymään. Tässä on sitä paitsi Magu Brewing ihan lähellä. Pystyy sitten poikkeamaan Panimolta hakemaan vähän palan painiketta. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. Katsotaan vielä tuosta, mä otan katson jälkkärin vielä tuohon kohtapuoleen. Varmaan kahvin. Niin katsotaan sitten, myödään semmoinen yhteenveto. Näin, olkaa hyvä. Kiitos. Annetaan kouluarvo sanoin pisteet ja tälleen näin. Onks hyvä? Ei mitään pahaa. Pannarista ei mitään pahaa sanottua bulilta. Katsotaan kun Lady Manhattani pääsee maistamaan. Joo, on hyvä. Hyvä. No niin, eiköhän meitsin pääruoat tullut tässä. Mä menen kanssa hakemaan jälkiruokaa. Eikö sillä ole kahviikin? No. Huh.
Sitten olisi jälkiruokaa, pannuskaakkania ja totta kai hilloa ja skermavaahtoa. Ammattin nimikkeellä peräruokaa. Peräruokaa? Okei. Okay. Jälkiruokaa, peräruokaa. Niin joo. Peräruokaa. No niin, Tuusby ravintola on testattu. Mielipide. Erittäin, erittäin hyvä. Pizzat oli tosi hyviä. Mikä se on kouluarvosana kokonaisuudessa? 40 kouluarvosana. 8,5. Okei. Okay. Se on kova. Se on kova. Se on kova avaus tälle meikäläisen YouTube-sarjalle. Mitäs Lady Manhattan kouluarvosanoin? Kouluarvosanaksi antaisin 8,5. Oli oikein maittavaa ruokaa. No niin, tästä on aika kova. Hiiligrilli, puuhiiligrilli löytyy tosissaan heiltä ja siellä saa myös tosissaan ihan alakartte hommeleita. Laitan tähän näin kuvaa heidän menustaan ja kyllä mäkin lähden semmoisella 8,5, ei mitään moitittavaa. Ehkä vähän syrjäinen sijainti, mutta näin. Joo, ei mitään. Kiitoksia, kun katsoitte videon. Kiitoksia Tuusbyn ravintola Tuusula Ristikivi. Ja toivottavasti jaksoitte katsoa videon loppuun. Ja näitä tulee näillä näkymin lisää. Kiitoksia. Se on moi.